mutta en mä muista enää mikä juttu. Pitäisikö tilaa muutama olut? Vain muutama. 12. 12 olutta. Koska mulla alkaa maanantain se valmennus. Mulla alkaa maanantain se treenivalmennus. Sitten mä syön sen mukaan. Niin kyllähän mä huomenkin sitten ostan olutta. Tolla se aukeri. Läppäimistönä se ainakin lähtee. No tää on periaatteessa 100x, kun meillä oli tuplaa mahdollisuus voittaa omilla tuplaa. Niin, no tää oli periaatteessa 100x. Voi vittu. Mua ei kiinnosta. Onko siellä pikkupaprika sen sisällä? Mä en tiedä, miten tää menee. Se on joku pippeli. Eikö ookin vähän tommoin pippelin näköinen? Ei oo. Siellä on pippeli. Täällä paprikalla on pippeli. Kato! Siinä! Paprikan pippeli. Aa. Ime sitä. En. Mä imen sitä. Älä tee tota. No mitä? Mä tarkastelen. Joo. Yksi päädys. Ujan puolella. Juopponen kysyy, että saako olla B. Oi, ois. On! On! Vittu mä oon kova ja bonarille sieltä. Bam! Bam! Sieltä 1500. Noni, ei se kauhean vaikeet oo. Jumalauta. Noin! Vittu, mä sanoin, että se tulee! 3x. No otetaan! Paljon tää on? Tää on 3 kiloa. 1200! Mitä vittu? Lobby. Joo, kaksi jäi rampilta tulevaa. Nice. Rampilta? Joo. Vittu vika siinä. No sai bossi. Aina vittu tää vetää mua. Aina tää vetää mua päähän. Plattaa savu. Kaks mainit. Anna vaan. Beautiful. Oi. Hyviä aimaille, Selkä. Ai, hyvä puhka. Yes! Ei. Ei vittu ku. Toivotu. Voisi ottaa alkaa. Eikä aina vaan osta kaikista halvinta. No lapset tekee malut käsityönä. Kato postaa röökiä. Pitäisikö mennä B:stä? No venas. Mä kyllä saan sen, legit. Luota muuhun. Luotaks? Jee. Toinen tässä ovella. Ai. Joo, mee vaan, mee B:lle. Jolko! Hei! Tapahtuu. Oh, miks mä otin sen stepin? Servupuklaka. Keitä on? Eka tulos. Ei, te kaikki, jotka sanotte, että paistinpannut ei kuulu tiskikoneeseen. Niin oikeesti, ei ne kuulu. Niin homman nimihän on tää. Sitten kun ne menee paskaksi, niin sit käydään ostaa uudet paistinpannut. That's it. Ja me heitetään vanhat roskiin. Nyt lähdetään töihin. Moi kunkki, voitko esitellä itses? Moro vaaduppi!
Minä olen 24-vuotias mieslapsi. Täytän 25 vuotta tässä. Tänä vuonna ja paskattaisin, niin ajattelin mennä paskalle. Pelaan tässä vähän Paysitin P-komia ja ei tässä kummempaa, mitä sä ihan? Tiedättekö muuten mitä pojat? Mulle heitettiin 2 euron donate yksi päivä. Se jonka se heitti, niin mä tiedän, että se on jätkä. Se tuli jonkun muijan luottokortilta, eli veikkaan, että se mutsin luottokortilta. Ja se refundattiin multa. Sori, äiti ei oikein tykännyt Donisen rahoista. Siis tää on ihan legitti juttu. Just tuli ilmoitus, että se on nyt käsitelty se juttu. Mä en ite jakson edes kommentoida siihen mitään. Mä olin, okei, okay, joo. Tule illan, mä oon illan sulle velkaa. Oota. Ei kun nyt tulee paskat housu, yritin piarasta Tommi. Ei hoikkis, katellaan. Moro. Ei saatana, miten se tälle? Ei, siis herra isä. Siis pojat ihan just jatkuu, mä käyn paskalla. Herra isä. Morjesta, kuis panee? Hyi vittu, se raid. Anna vaan. Tulee selkä. Vittu sä olet aivan vitun testo. Aivan vitun testo. Uskotteko kotona? Uskotteko? Oho. Mulle se on ollut vittu niin kuin mun vanha Baueri! Mä oon ihmetellyt, minne se hävisi sieltä saatana hallilta? Mun perkele vanha... Pienestä asti silleen, että mä tuun hameen laittamaan. Vitsi oli. Mulla oli se mahdollisuus. Vitsi että oli. Että valita eri tien. Ja isä niinku oli sitä... Ehkä jonain päivänä. En mä nää hänes... Veikka, että jos tomppaisi ylipäätään tommosena tuhkakulkusena pystyy lasta saamaan, niin kyllä siitä ihan hyvä isä tulisi. Huumoriukko kuitenkin, ne voi heittää ryöttästä läppää se muksukin sit jossain kohtaa. Sehän olisi kauheeta. Sehän olisi kauhea vitsaus tälle maailmalle. Ja pienestä pitää kuiskaa, panet sit paljaalla, muistat, ilman kumia painat paljaalla ja perseen kautta suuhun painat paljaalla, paljaalla painat. Ja mitä sä oot muija vaan? Ei mitään muija, jaas mekin jätemyllystä läpi. Oni, se oli läppä. Sitten se, että... Sitten kun meikäläiselle tulee lapsi, niin mä aloitan röökinpolton. Mä aloitan sen röökinpolton muuten siinä vaiheessa. Kun mulle kerrotaan, että hei, sulla on tulossa sun muksumaan. Aa, joo, vittu, mun mallus loppu. Lähden käymään tossa. Joo, hei, oot sä täällä, venaat täällä. Mä käyn nopea hakemaan mallun punasta. Noniin, jes. Tai... Hei. Teukka, tää on sulle. Pariisissa, oi vittu, et on makea. Ai. Onko, ai. Miten toi on rakennettu? Munkkiluostari. Eltsi, tuuppa katsoa tää munkkiluostari. Tuut, mä laitan nunnaks tonne noi. Eltsi, tää on munkkiluostari. Mä laitan sut nunnaks tonne, kuule, kun sä oot aina niin ryöttänen, niin opit olemaan. Mä laitan sut tonne noi. Jos tulee uusi supaihin, lupan imeä fiiberin kikkeliin. Pääset nunnaks sinne. Mä tuun aina kerran 3 vuodessa. Miten tonne mennään? No kiipeet kalliota pitkin. Eiku tuolla menee joku tommonen vaijeri. Ei, mut ei ne liukuu käytetä... semmos vaijeri pitkin ne nunnat siellä. Niin liukuu. Laitetaan sut liukumaan eka. Mä annan vauhtia toiset. No niin, ja kovat vauhit siitä. Onko nyt lähössä? Ai. Hungi sitten ja pillut ja perset ja paljalla lippikset. Joo, kaikki on tulossa. Pillut ja perset. Nuolin pillut ja perset. Lippalakkeet. Niitä on seuraavaksi ostoskanavallakin myynnissä. Osta tästä hienoa pillut ja perseet lippalakkeen.
Jos oot menossa nukkumaan, niin nuku hyvin Vekon lemppari setämiel. Olet todella rakas mies minulle ja toivon, että näemme myös huomenna, että voimme taas nauttia päivästä, vaikka slotit ei sujuisikaan. Koko chatti on minulle todella rakas ja varsinkin lihaveitsi. Minä vain toivon näkeväni teidät kaikki täällä vielä huomenna pus ja niille, jotka pääsee vähän nus, niin painakaa kunnolla Veko love you. Kauniita sanoja mestarilta, kauniita sanoja. Nuku hyvin, mestari. Nuku hyvin.